No niin, hellurei. Jatketaanhan tuo taas. Elikkä ihan ensiksi me lähdetään täyttämään nämä hyllyt. No niitä nyt ei taas... Ei taas tuotteita paljon mennyt tuohon. Me kannataan appelsiinimehuja. Mitäs nämä? Ne on kaikki täynnä. Niihin ei tarvitse koskea. Niitä on ihan tosi paljon itse asiassa. Ihan ensin, kun me lähdetään siitä, me ostetaan toi lisenssi. Kyllä, kiitos. Ja niihin tuotteisiin me puututaan vasta kohta. Mutta sitä ennen mä haluan 2 muroja. Mitä? Yhden jauho ja 2 öljyt. 1 pasta. 1 sokeri. Hetkinen, kaikki muut on tällä puolen. Kyllä sitä vettä ja maitoakin saisi olla. 1 vesi, 1 maito. Lähdetään nyt vaikka näistä liikenteeseen alkuun. Koska nyt meidän pitää säästää rahaa, että me saadaan, tai ei säästää rahaa, mutta pitää jättää sen verran rahaa, että me saadaan ihan takuulla noin uudetkin tuotteet kaappeihin. Me tarvitaan jääkaappi sekä tuo hylly. Koitetaan olla tuhlaamatta nyt joka kolikkoon. Noin. Tuo murotkin täynnä. Varasto olisi tietenkin hyvä kans olla, mutta... Oho. Vielä mä en sen kanssa, mun ei tarvitse tuskailla. Uskoisin. No huhhuh, kylläpä sokeria on muuten mennyt paljon. Se on niin päivästä kiinni, että miten niitä, miten noita eri tuotteita sattuu menemään, niin mä nyt tyydyn tohon, että toi on hyvä. Kahvia maapähkinävoita mä haluan kyllä. 2 kahvia, 2 maapähkinävoita. Mitäs jauhot? No niitä on ihan törkeästi. Oliviöljyt on täysin loppu. Otetaan niitä 3. Pasta ja riisiäkin saa ottaa ainakin 1. Otetaan vaikka noin. Nuo alkuun. Noin ikään. Jes, ne varmaan riittänee. Yhden kahvi otin kyllä ehkä liikaa. Ne on aika kalliita, niitä ei välttämättä kannata hilloa tuolla varastossa. Toisaalta, kun sulla on kahvia varastossa, niin sit sun ei tarvii niitä välttämättä just heti lisää ostaakaan, mutta ne meni aika hyvin. Aika hyvin meni. Uskoisin. Noita menee kyllä ihan uskomattoman paljon tää oliviöljyä välissä. Ihan kiire tullu niitten kanssa, mut ne on nyt kaikki kondiksessa. 1 riisi. 2 isoa maitoa. 1 riisi. 2 isoa maitoa. Tässä juomat muuten. Kaikki limut saa ottaa 1. Jep.
Mehuja mulla oli tosi hyvin. No itse asiassa ei oo. Appelsiinin mehut on vähän lopussa. Otetaan niitäkin vielä. Joo. Sitten alkaa nää itse kalliit osuudet. Noitahan mulla oli kaikki, eikö on? On. Otetaan noita vaikka kolme. Ei pärkää muuta loppuun rahat. Vuoha itku. Voi olla, että joudun 750 ottaa sitä sen kevyen pankkilainan, että mä saan nämä kaikki nyt tehtyä. Mut ei vielä mennä asioille edelle. Voi olla, että riittää ihan näinkin, mutta... Mene ja tiedä vielä. Ne varmasti nuo riisit riittää. Niiden hinta oli muuten täytyy tarkistaa, koska niiden hinta oli tullut alaspäin. Loppuko nämä? No meni just kaikki. Loistava. Lisää isoja mölyjä. Noin. Niitä ei pitäisi olla enempää. Tuli toi Chappi Cola, tai Sprite, niin kuin mä sen nimesin. Se, että onko se oikeasti Sprite, menee tiedä, mutta se näyttää siltä. Noin. Vessapaperitilanne on huolestuttava. Niitäkin pitää ottaa. Noin. Ei... Ihan ei taida rahat riittää kaikkeen, tää, mitä mä hillosin nyt tämän pari päivään. Ihan ei taida riittää nyt kaikkeen. Ei voi mitään, se ei haittaa siinä mielessä. Tuo 750 pankkilaina, niin se on aika ok. Okei, fridge, selfie, fridge, joo. Okei, kuis monta mun täytyy toki katsoa, että 2, 4 ja 6, 2, 4, 6, 8. Persikka. Mä en saa näitä. Mulla on pakko ottaa tää ison. Toi jääkaappi siis. Eli ei muuta kuin bankki, lonssit ja... Ihan sama. Vaikka noin. Yksi selfie ja yksi iso jääkaappi. Kiitos. Tää on jääkaappi. Sitä mä pohdiskelin tähän. Ja siihenhän se myös menee. Ja tää selfie, niin eläkehtää. Tää sit voi varmaan jäädä tänne, missä tää on ollutkin. Aha. Noin. Okei. Okay. Niin. Tuotteet. Mozzarella. Hetkinen. Kuis monta kaappitilaa tässä on? 2, 4, 6, 8, 10. Ja tuon 4 tuotetta tulos, eli 2, 4, 6, 8. Joo. Mun täytyy jossain kohtaa nää... ostaa vielä yksi semmonen yksittäinen kaappi. Mä haluan näitä enemmän. Mä vähän nyt raa'asti veikkaan, että näitä menee paljon paljon enemmän kuin mitä tässä nyt on. Ituna. Menee muuten ihan todella vähän hyllyä noita tonnikaloja. Niille ne kyllä ansaitsee parikin paikkaa tonne. Niin no joo, hetkinen. Onko mä vähän hölmö? No oonhan minä. Koska periaatteessa...
No, katsotaan se tilanne sitten. Mä mietin, että tohon jääkaappiin mä laitan siirrän vaan, että hetkinen. Ahaa, eipäs mitään, unohdetaan toi äsken. Täällähän on kananmunia, minikananmuniahan tulee kans. Eli tää meni ihan... Tää meni kuitenkin ihan niinku mä ajattelin. Okei, näille kaikille hinnat. Toi on kutosa. Toi on 5,4. 7,7. 2,30. Yes. Ja sitten... Hyi, hyi kauheat. Nää oli kalliit. Eli nyt kun on lisenssi ostettu, niin nyt taas sit vastavuorosti toinen tai seuraava targetti on kaupan laajennus. Koska yksi lisenssi on venaamassa ja nyt muut ihan oikeesti loppuu tältä tila. Keskitytään hilloa siihen, mutta sitä ennen mä haluan sen pankkilainan poikkeen, vaikka sen tee paljon olekaan, mutta silti mä en halua sitä pankkilainaa. Mutta tällaisissa akuuteissa jutuissa ne saatan käyttää. Kuten varmasti jokainen on huomannut. Noin, sitten niille vielä hinnat ja kauppa auki. 12,5 on ihan hyvä hinta noille, ja noille 12,5 on kanssa. Aika kovat profiitit otan näistä, mutta katsotaan. Jos ne riitä ruppee vinkumaan, lasketaan sit hintoja. Voisin periaatteessa ottaa kyllä tota... Koska se on niin halpaa, niin otetaan yksi pussi vielä pastaan. Tästä päivästä ei paljon profiittia tuu. Sen mä tiedän jo etukäteen. Mutta muuten tilanne on oikein kutkuttava. Toivottavasti olette samaa mieltä, että ainakin on yritetty. Se, että onko tämä nyt oikein pelattu, niin en tiedä. En kyllä myöskään tiedä, että mikä on oikea pelaaminen tämän pelin kanssa, mutta... mitä mä olin ottamassa näitä? Joo, hetki vaan. Tuonne. Tuonne. Tuonne ja... Tuonne. No niin, nyt rupee ole järkevämpi näköinen neki. Kaikki näkee kaiken. Niin. Tonne kulmaan olisi voinut kyllä ottaa itse asiassa vielä vähän. No eikö uudet tuotteet nyt maita? Teitä varten hommasin vielä. Jaha, level 20, ding. Nyt on ihan oikeesti kiire saada lisää tilaa. Ollaan sen verran jäljissä. Chille kiire ei oo. Ainoa mikä mulla on huoli, niin on tosiaan se, että jos tuotteet loppuu kesken, mutta... Tällä hetkellä ei oo vielä hätimiti sen suhteen. Kananmunat meinaa loppu. No niin, miniästä
mozzarellaakin. $8, kiitos. Jaha, viikonloppuostokset. Saanko mä ton? Pakkohan mun on saada. Kiitos. No, näin. Se oli puolen vuorokauden pankkilain. Tää ei oo varmaan mennyt puolta vielä. En halua hillota sitä lainaa tuolla. Seuraava varmaan oikeesti on pakko ottaa toi iso laina, koska mun tarvii saada tuota tilaa. Ja tässä menee ihan uskomattoman kauan, jos mä hilloon tälleen tätä. En tiedä, katsotaan. Mikä se oli sen 2600, jep jep. Kyllä meillä on varmaan pakko ottaa se parin tonnin laina. Mä sitä professionaalilainaa en välttämättä ehkä kehtaa ottaa. Mikäs sen jos sen ottaa, niin maksetaan laskut samalla. Jos sen ottaa, niin mikäs pienimmillään 325. Jos me tehdään vaikka 1500 plussaa per päivä, niin se sitten silleen on paljon. Mut sit taas toisaalta niin, onks meillä mitään järkeä ottaa sitä. Me voidaan ihan pelaamallakin hillota noin. Itellämme hyvät rahat. No kananmunat nyt huolestuttaa. Nyt on pakko ottaa. Ei tuu muuta mitään. Hetkonen. Noikky. Noniin. Kahvia niin piruikseen. Mykillekö meinasit? Ilmeisesti toi mun yksi juusto oli ihan kallista, kun sitä nyt ei suostu vissiin kukaan ostaa. Täytyy viilata hintoja. Tää on jännä, hunajaa tai noita sokereita ei oo yhtään mennyt. Mä en tiedä oikeastaan mitä tää on tää. Hedelmäsokeri vissiinkin. Jotain sokerin kuitenkin. Hetkinen, milloin se on muuten hintoja? En muuten tainnut viilata. Hyvä minä. No, kyllä niitä tuotteen kuitenkin menee. On niitä myyt edes joku. Vissiin liian kovat hinnat. Ensimmäiset hunajat meni. Ihanaa. Kuinka pitkää kello ei ollut 9, mä oon vaan keskittynyt tähän myyntiin, niin jengi tulee lappaa sisään, minkä kerkee, kun kauppa pitäisi olla jo kiinni. Jaha, ja seuraava kerkes tulla. Toikin tulee tuolta. Tätä tulee parikin vielä. Kyllä mä otan noin loppuun, mulla näitä tuotteita on täällä, mikä ei lopu kesken, paitsi jogurtin näköjään itse asiassa. Joo, otetaan tää vielä sisään. Sitten mä heitän ovet säppiin ihan sama, tuleeko vai eikö tuu. Kiitos. Kyllä me liki tonnilla saadaan täytettyä hyllyt, ne mitä tarvitsee. Mutta nythän tää on tosiaan
myyntiä taas pari päivää tiukasti. Saadaan rahaa kerättyä tuohon laajentumiseen. Kiitos. Liian kalliita tuotteita 7. Se ei ole hyvä juttu. Jaha. Hetkin, onko se nämä? Joo. Noin nosti hintaa. Nyt mä tästä lähtien mä ihan ekana aina katon nää hinnat viilaan. Tästä ei tuu muuten hevon hittoakaan. Mikä se laski? Mä kerron nää. Häh? Yksi noussut ja yksi laskenut. Ei sit vissiin. No, en tiedä. Jatketaan, ettei nyt mene ihan tota noin plörinnäksi tää homma. Joo, niitä ei hirveästi tarvinnut täytellä. Niin kuin ei myöskään noita tarvitse paljon täytellä. Miksi näitä? Just pari meni. Ei noitakaan tarvitse täytellä. Miten tuntuu, että yhtäkkiä nyt ei mennyt mitään, mutta silti tonnin myynti? Hyvin hämmentävä. Ei mun tarvii ihan hirveästi tänne kyllä ostaa mitä. Ihan joitakin yksittäisiä tuotteita. No, näitä nyt kuitenkin on, niin laitetaan. Joo. Noin. Joo, en mä tarvii hirveästi mitään. Ihan eka mä haluan kuitenkin näitä. Jogurtteja menee, kun näitä myydään yksittäiskappaleena, niin näitä nyt menee. Mut ei tuu. Joo, ne saa riittää. Kaikkea on. Juustoa saa ostaa lisää. Karkkeja, suklaata. Ei tän ihan hirveästi nyt tarvii ihan oikeesti ostaa. Tää meni ihan tosi hyvin. Hetkinen. Joo. Otetaan noita 2. Sitten tuli juustoa. Tää on nyt 3. Mikä se viimeinen oli? Mä unohdin. Ei, shampoo on muuten loppu kokonaan. Otetaan niitä kiinni. Missä mun shampoo on? Tuolla. Vaikka 3 ja bleachejä 2. Niin tätä mä tarkoitin. Mitä enemmän sulla on tuotteita, niin sen niinku kattavammin jengi ostaa. Että ne ei ostaa yksittäiskappaleita tai yksittäistä tuotetta monta kappaletta, vaan ne ostaa tolleen niinku monipuolisesti, niin tässä on niinku paljon paremmat mahdollisuudet tehdä tätä hilloa. Mutta tämä ei tosiaankaan perustu minkään faktatietoon, vaan itsellä nyt on ollut tämmöinen käsitys tässä, että jengi ei osta yhtä tuotetta. Silloin kun sä aloitat, niin sulla on 3 tuotetta. Totta kai niitä menee sitten niinku kappale määrällisesti paljon enemmän kuin se, että sulla on niinku laaja kirjo tuotteita. Niin. Nää nyt on kuitenkin koodattu tietyllä tavalla takuulla nämä NPC:t, niin ei sitten ei tuu tota noin niin ongelmia toivon mukaan. Riittäisköhän nämä? Jep. Ja vessapaperi, se on aina. sen pyyhkiminen ei lopu. Otetaan taas niitä pari tuolta vielä lisää, vaikka 2. En kattonut yhtään paljon, että on mennyt, mutta mä oletan, että lähdetään tästä liikenteeseen. Jep. Yhden paketin otan vielä. Ihan vaan. Jos sieltä sattuu tulee vaikka 2 niitä, että kostaa 3 ja sitten loput ostaa sen yksittäisen, niin
Ei takula lopu kesken. Nyt teen pikatarkistukseen. Eiku joo, karkkeja. Karkkeja ei vois vielä ostaa. Sitten on ihan hyvä. Noin. En tarvitse muuta. Kauppa auki vai? Pari pussia karkkeja. Ollaan ihan turvallisilla vesillä sitten. Uskoisin. Ai että. Toki näyttää vähän harmittavalta, kun joka rivistä puuttuu yksi tuote, mutta kun ei ole pakko ostaa, niin en aio. Yritän mieluummin säästää. Miten yllättävää, että ostit sit just 3 pussia karkkeja. No, onneksi tankkasin. Missähän asiakkaat on? Jotenkin tuntuu, että niitä tuli aikaisemmin ihan törky paljon ja nyt näyttää, että niitä tulee vaan ihan pari hassua siellä täällä. Hei! Kuka antoi luvan mennä mun takaa? Jumaliste! Okei, saatoin taas hieman olla huolissani ihan turhaa. Nyt täytyy yhtäkkiä rupesi tulla, että porukkaa tulee ainakin yksi. Jaha, siinä on jo toinen. Joo, kyllä tässä myydessä on. Eikö ollut pari tonnia? Pari tonnia vissiin se seuraava laajennus. Näin muistelisin. Onko taas noin tässä kohtaa jo pois? Kyllä, 2600. Mä saan hinkuttaa ihan törkeä kauan, jos mä meinasin tota noin ihan pelaamalla. Tai no, enpä tii. Katsotaan. Jos ei tästä mennä plussan puolelle niin tosi nopeasti nyt, niin sit mun on pakko ottaa toi iso laina ja laajennan sit silleen. Jos tämmösiä sataseostoksia tulee just vaikka parikymmentä, niin eihän mulla mitään hätää ole. Oikein hyvää. Nyt ollaan kuitenkin taas reilusti yli tonnin puolella ja kunhan tää päivä loppuu, niin mä veikkaan, että meidän ei taaskaan ihan vallattomia määriä tarvii ostaa, joten kyllä mä ehkä kuitenkin ihan vaan pelaamalla hinkkaa ton tonnin lisää. Yritän siis pelaa lainattomasti. Ei siinä mitään väliä ole edelleenkään, mä tiedän sen, että miten on mahdollista. Niin, tiedän kyllä, että siis vähän nopeammin pääsis taas eteenpäin, mutta tästä nyt kun tarkoitus tehdä sarja, niin mihin meillä on kiire? Ei mihinkään. Plus, että mä tykkään tästä. Tää on vielä tämmönen pieni ja vaatimaton tää kauppa. Täällä on kaikki, mitä ihminen tarvii, mutta tai no, likipitää kaikki, mitä ihminen tarvii, niin mä tykkään pelata tän näin. Mut pakkohan mun on laajentuu. Ties mitä tuotteita mulla tuolla vielä on tulossa. En oo itekään tietoinen ihan kaikesta. Nyt puuttuu alle tonni. Alle tonni, niin me saatais pelaamalla peli omilla pelin... myymällä omia tuotteita.
Saata se laajennus. Hitto viekö, kun ei osaa puhua. Joten niinhän me todellakin aiotaan nyt sitten tehdä. Oho, pastaa on mennyt tosi paljon. Oho. Mutta mitä hengenhätää ei ole vieläkään. Jaha. Joo, pitää pieni inventaario tehdä. Täytyy pyörähtää noin. Kaikki tuotteet läpi ja vähän katsoa niitä hintoja. Nyt tulee liian paljon valitusta noista hinnoista. Niin. Pitää käydä läpi. Suurin osa on edelleen ihan niinku kuuluukin vissiin, kun ei tuu. Tai siis jengi ostaa kuitenkin kamaa. Oho. Hullu määrä tonnikaloja. Uff. Olipas kivasti ostettu. Mutta tosiaan, tällä hetkellä mun menee myös rahaa hukkaa, koska sinne jää tuotteita hyllyyn. Esimerkiksi nuo murot. Jostain syystä ne on liian kalliita. Joten ne pitää korjata. Mitä? Aha, ai mozzarella näköjään pääs loppuun. Niin, meiltä puuttuu alle 300. Alle 200, ei. 270, niin me saatais ihan omilla rahoilla. Omilla profiiteilla ostettu se laajennus, joten nyt tulen vahva päätöksessäni, että mä en tarvii sitä lainaa. Oikein hyvä. Toi on tulossa sisään ja toikin. Otetaan noin vielä ja sitten pannaan ovet säppiin. Noin, ostakaa mitä ostatte. Itse asiassa, jos mä nyt ottaisin se 750 laina, niin mä sillä rahalla saisin varmaan täytettyä kaikki mun hyllyt, ja mä saisin tällä omalla kolikoilla niin ostettua sen laajennuksen. Mm-hmm. Mut mä en tiedä sitä vielä. Nyt ensin katsotaan tää. 33 asiakasta ja 6 tuotetta oli liian kallis. Okay. Alright. Katsotaas nyt nää. Tuon mä nostan 10 senttiä. Toi saa olla. Toi saa olla. Toikin saa olla. Tuon mä nostan tasan 10. Tuon mä laskin 10 senttiä. Tuon nostan parikymmentä senttiä. Tuossa on 30 senttiä muutenkin profittiin. Ton mä voisin nostaa 6,4. Toi on ihan ok. Tuohon mä voisin nostaa parikymmentä senttiä. Ton tasan kolmoseen. Tässä on ilmeisesti tullut joku juttunen. Lasketaan, se muutetaan sitten takaisin. Tuossa on vaan 15 senttiä voittoa. 102,60. Ahaa, täällä on taas hinta vuorostaan noussut. Tää on 5,
40. Tuossa on ihan ok. Nämä oli liian kalliita joidenkin mielestä, niin lasketaan hieman hintaan. Näitten taas voidaan nostaa parikymmentä senttiä. Toi on ihan ok. Toi on ihan ok. Noita voisi nostaa 20, no meni 29 sentillä. Tuossa on 30 senttiä voittoa, se on ihan ok. Tuossa on vaan 20, nostetaan tuota ihan hieman. Ja toi on ok. Tomaton tasan kolmoseen. Toi saa olla. Tuommoista tasan kolmoseen. No niin. Siitä ruvetaan taas katsoa täydennyksiä. Nyt on kaikki tuotteet kuitenkin käyty läpi, niin mä oletan, että tuotteita menee. Toi vähän harmittaa, että toi on ollut liian kalliita. Aha, ne loppus. Ei haittuu. Eli muroja on, leipää on, öljyä ja jauhoja. Mä pelaan tämän päivän vielä ja mä katson sitten, että tarviiko mun ottaa se pieni laina sieltä. Koska mulla menee nyt älyttömän hyvin tässä, niin ihan turhaan tota noin, niin en halua ostaa tai ottaa lainoja. Jokainen nyt varmaan ymmärtää. Lähdetään tosta liikenteeseen. Mä kuitenkin tietääkseni pysytään 2 000 tällä puolella. Niin. Olisi kuitenkin ihan niin kuin järjetöntä laajentaa velalla, kun mä saan kuitenkin niitä mahdollisesti ihan vaan myymällä. Kaupan omalla profitilla saan niin kuin laajennettua. Niin pitäisin sitä oikeasti ihan tyhmänä, joten en tee niin. No joo, ihan hyvä. Nuokin on ihan jees nyt. Muokin näyttää paremmilta. Kahvi oli mennyt ihan tosi paljon. Siihen pitää nyt vähän satsata. Noin. Olisi yhden kahvia teen ottaa kuitenkin. Yksi kahvi. Itse asiassa otetaan 2 teetä. Tälle puolen. Yksi peanut butteri, yksi jauho. Yksi tuo. Oliiviöljy. Joo, loppu. Tää on nyt vaikka 3. Paste spaghetti. No sekin on täysin loppu. Okay. Tää on niitä nyt vaikka alkuun 2. Hyi. Nää on ihan todella. Mä en tiedä, mikä näistä nyt tuli näin saamarin kallis, mutta joku oli ihan törky kallista. Yök. Hyvältä rupeaa taas näyttää hyllyt pikkuhiljaa. Onhan tässä tietenkin. Onhan tässä tietenkin ollut tuotteita mennyt nyt paljon kaupaksi. Mä oon vaan pari päivää hillonnut tuota ruokaa kuin rahaa, niin enkä oikeastaan täydentänyt kuin ihan kriittisempien. Et jos vaikka kerran NS-viikossa yrittää täyttää nuo kaikki täyteen, niin silloin taas pysyy niinku. Oletettavasti mulla pysyy rahat niin hyvin, että pystyy just ostamaan näitä laajennuksia.
Ja lisenssejä ja muuta. Aha, tästä jää nyt yksi ylimäärän. Hyvä. Oho, ei sinne kun tuu. Alright, jatketaan. Riisiä saa ottaa yhden suolan, yksi maitookin. Kaksi suolaa, kaksi riisiä. Mitäs noin mehut? Appisini mehut on muuten loppu. Tää on niitä kaksi. Chappi soodakin on mennyt kokonaan. Mitä ihmettä, kyllä tässä menee paljon juotavia. Siis kaikki nää on lopussa. Oho. Otetaan taas noin. Okei, sanoin tuossa hieman aikaisemmin, että jää mulle melkein pari tonnia plussaa. Ei. Oho. Eipä muuten jäänyt. Äkkiä ne menee kyllä. Rahat kun ostaa täydennyksiin. Mut näillä tuotteilla pitäisi taas varmasti pari päivää säilyä. Ennen kuin täytyy kriittisempiä ostaa, niin mä ainakin uskoisin. Näin voisin kuvitella. Älä laita niitä sinne. Noin. Mä veikkaan, että näillä tuotteilla taas pärjää, että jos mä ihan akuutista tarvinko mun vessapaperi. On. Mä en tarvi sitäkään ostaa. Hyvä. Kyllä mä nyt veikkaan, että kaikki akuuteimmat jutut on ostettu. Mä en tarvii välttämättä mitään ihmeitä lisää. Laitan vaan siihen kiitos. Hei, niin mozzarella tai tommoset on vielä loppu. Itse asiassa. Ei. Niitä saa ostaa kyllä. Ihan varmasti. Sitten hölmöyksissä niin näköjään noita appelsiinimehuja nyt vähän liikaa, mutta ei se mitään. Kyllähän niitä menee. Nyt enää vikat tarkistukset. Täältä puuttuu mozzarellaa tarvitsisi ostaa. Tänne kiitos. Yksi mozzarella, yksi parmesaani, yhdet tommoset isot munat ja otetaan yksi tuna. Okei, eli 1500 nyt jää viivaalle sitten. Ja nyt näillä tuotteilla pitäisi pari päivää pärjää. Totta kai täytyy jotain täydennyksiä jossain kohtaa ottaa, mutta no niinku akuuteimmat on nyt. Akuuteimmat pitäisi olla nyt hommattu. Toivoisin. Näitäkin menee hyllyyn noita mozzarelloja ihan tosi vähän, niin näkin melkein ansaitsisi oman rivinsä. Joo, nyt on kaikkea. Eikös vaan? Ei, no, karkkeja voisi tietenkin. Ja isot maidot. Mut niihin mä paneudun nyt ensi kerralla. Nyt on taas 45 minuuttia pelattu liki, niin minä kiitän ja kuittaan. Ja ensi jakso on ihan pari hyllyn täyttöä ja sitten avataan kauppa ja toivon mukaan ensi jakso on sellaisen laajennus. Nyt minä kiitän ja kuittaan. Nyt se on. Moi moi.